Lämpimästi tervetuloa tähän RSO:n ystävien kirjalliseen iltaan. Onpa mukava nähdä teitä. Ei pelkästään sen takia, että teitä on näin paljon. Lisää penkkejäkin on kuulemma tulossa. Lupasi Hannu Paloviita, jolta kohta kysyn jotakin. Mutta erityisesti sen takia, että meillä on ollut, niin kuin niin monessa muussakin paikassa, nyt on ollut tauko tässä meidän toiminnassa. Ainakin sellaisessa, jossa olemme olleet nyt näin lähellä. Mutta tämä on nyt lähtölaukaus sille, että taas RSO:n ystävät alkavat järjestää tilaisuuksia. Meillä on tämän jälkeen sitten vielä marraskuussa tulee olemaan meidän jäsenilta, niin kuin aina on ollut, että tämä ei jää tämän syksyn ainoaksi. Mutta tosiaankin nyt tervetuloa tänään tutustumaan kahteen kirjaan, jotka liikkuvat oopperan maailmassa. Ja se nyt sopii meille ihan yhtä hyvin kuin sinfoniaorkesterin maailmassakin liikkuva. Mulla oli ajatus kysyä Hannu Paloviita, joka on siis Rosebudin toimitusjohtaja. Ja tämä sivullinen on yksi Rosebudin kirjakaupoista, uusin ja suurin, ja taitaa olla ihan suurin Suomessakin. Niin kerro Hannu lyhyesti, miten te olette tämän valtavan kirjakaupan tänne rakentaneet, ja mikä se sun ideologia on tämän takana, kun muut nimittäin lopettaa kirjakauppoja? Joo, upeeta nähdä ihmisiä näin kovasti hyvin paikalla ja saada tänne meidän tilaan. Ja terveisiä Turun messuilta, jotka on nyt viime viikonlopulla, niin samaten siinä oli siis fiilis oli oikein hyvä, että se lupaa kyllä syksylle tämmöisille tapahtumille hyvää ja kaikelle meidän kokoontumiselle, mutta siis hienoa teitä nähdä täällä. Anteeksi, henki pihisee. Mutta tuo, otetaan ihan lyhyesti siis, no joo, Rosebud on toiminut sieltä vuodesta 1987, eli liikenne käynnistyi. Sama yhtiö on kyseessä vuosikymmenen perästä. Liiketoiminta siirtyi liikelle, tai Otavalle silloin, tai siis 2006. Mutta kirjakauppatoiminta jäi itselle, ja kirjakauppapuoli on nyt, tässä on ollut suunnilleen 70 eri toimipistettä Helsingissä vaihtuvan mittaisilla sopimuksilla, että joku on kestänyt muutaman viikon tai kuukauden ja joku on kestänyt vuosia. Että teille varmaan tuttuja kaikille on ne Ateneumi ja Kiasman kirjakaupat, jotka oli silloin likeaikaan ja sitten tietysti Rosebud-aikaa vielä myöhemmin, niin myös tätä samaa. Näitä meidän samoja kauppoja. Ja tämän paikan historiasta noin karkeasti, niin joskus 2-3 vuotta sitten yliopiston kanssa tästä tuli ensimmäiset yhteydenotot, kontaktit, että iso hieno tila on tyhjänä aivan Helsingin keskustassa ja meidän ideologian mukaisesti tai tämän toiminta-ajatuksen sisällön mukaisesti niin keskellä, että sen keskellä ei tietenkään pääse, eli yliopiston rakennusten sisällä, yliopiston opiskelijakirjaston tuossa yläpuolella ja korttelin toisella puolella on tietysti sitten suuri hieno kansalliskirjasto, yliopiston arkistokirjasto. Ja päärakennuksen remontti on käynnissä ja portaanien rakennus on kääntöpuolella. Tiedekulma on osa meidän kauppaketjua, niin tiedekulmakauppoja on nyt ollut useita. Mutta siis tämä oli silloin, 3 vuotta sitten otettiin ensi kertaa puheeksi. Sitten tuli lyhyt onnellinen katkaisu, eli Aleksin suomalainen perinteinen 70-80 vuotta. Samassa paikassa toiminut paikka niin tyhjeni, suomalainen kirjakauppa lähti siitä pois, siirtyi Aleksille toisiin tiloihin ja me saimme sen 9 kuukaudeksi. Niin kun tämmöinen tarjous tuli vastaan, niin sitten me hautasimme tämän paikan suunnitelmat. Ja sitten kun tautiaalto kävi hellittämään tuossa viime kesänä, oltiin noista lyhyttä
dialogia pidettäisiin välillä. Viime kesänä sitten lähti taas elämä, näytti siltä, että palautuu, niin otimme keskustelun puheeksi. Ja sittenhän se eteni niin, että paris viikossa oli sovittu, että ruvetkaa kärrään tavaroita sisälle. Ja nyt tässä ollaan. Rakentaminen meni tosi nopeasti, että idea oli hyvin selkeä, että kuinka hyllyt pystyttää ja kuinka pöydät. Ja sitten mennään siihen varsinaiseen kysymykseen, anteeksi lähi vähän kaukaa, toivottavasti kukaan ei väsi jo tässä vaiheessa, että saada mahdollisimman iso valikoima ennen kaikkea tietokirjallisuutta, suomenkielistä, suomalaista tietokirjallisuutta, mutta myös totta kai kaunokirjallisuus on jykevästi mukana ja sitten tuo englanninkielinen osuus vaan vahvistuu koko ajan. Että myymäläpäällikkö Petra, joka pyörii tuo taustalla, niin on tehnyt kyllä tuohon upean valikoiman englanninkielisestä. Ja se kasvaa koko ajan. Se kysyntä selvästi näkyy. Noin karkeasti, ja se on parin kilometrin verran kirjahyllyjä. Nyt on hyllys suunnilleen 30 000 eri kirjanimikettä. Mutta siis kun saadaan nyt ne, mitä on lavoilla, tuo varastoissa ja kellareissa tälläkin hetkellä odottamassa aika monta lavaa, niin menee semmoiseen 42 000, ehkä päästään jouluun mennä siihen. Ja sitten siinä rupeaa olemaan se kaikki suomenkielinen, mitä nyt voi saada kasaan. Ja sitten tosiaan siis painottuu ennen kaikkea tietoon. Kauneja on mitenkään väheksymättä. Runot on se kirjallisuuden superydin, että olen miettinyt, että kaunokustantaja, joka ei julkaise runoja, niin ei se ole oikea kirjan kustantaja. Että se on vähän semmoista ohijuoksemista, jos runous ohitetaan. Nyt mulla sivulauseeseen hukkui virke, mutta siis joo. Ja sitten nyt te olette tässä lavan ääressä. Saatiin nopeasti, että on ensimmäinen kerta, että näin täynnä on sali. Ja erennen kerta, kun sali oli avajaispäivänä näin täynnä, niin oli lavalla Risto Alapuro. Ja se kertoo hyvin pitkälle siitä, nämä kaksi tilaisuutta kertoo hyvin pitkälle siitä, että mitä tähän haluamme. Haluamme siis tietoa, jykevää tietoa. Nyt meillä on yksi tietokirja, yksi kotimainen romaani mukana ja nimenomaan sitä suomalaisia esiintyjiä ja sellainen jykevää tietoa saada keskusteluja lavalle ja saada musiikkia lavalle. Se on se toinen puoli, että saada sitten ohjelmallista, joka vetää ihmisiä paikalle. Mutta mä oon yrittänyt jo varmaan aikani, niin kiitoksia vaan ja tervetuloa paikalle. Viihtykää ja tuo taululla kulkee toi -15%, mutta se on sitten myös mainospuhetta. No niin. Mä jatkan ton Hannun mainospuhetta, eli siis todellakin meille kaikille on luvassa 15% siitä, mitä täällä ostatte. Sanotte kuulemma sitten tämän jälkeen tuolla kassalla, että mistä tilaisuutta sä tulette, ja sitten nämä molemmat illan kirjat on 25 €. Ja multa unohtui tässä alussa, koska meitä on RSO:n ystäviä, noin 50 seuraa tätä meidän lähetystä, tätä tilaisuutta tuolla netin päässä, niin tervetuloa heillekin. En tiedä, osunko katsomaan oikeaan kameraan, mutta hauskaa, että olette siellä kotona ja seuraatte tätä tilaisuutta. Mutta nyt mennään tähän meidän varsinaiseen osuuteen. Eli ensimmäisenä meillä on Raija Oranen, ja häntä haastat. Raijaa ei tarvitse mun mielestä juurikaan varmaan esitellä, eikö niin? Hänellä on niin monta teosta, että pystyykö itsekään laskemaan. Ja sitten toinenkin on teille tuttu, eli siis Heikki Valsta, meidän RSO:n ystävien varapuheenjohtaja, haastatteli. Olkaa hyvä. Kiitos, Airi. Todellakin, Raija, sinulla on niin laaja tuotanto, että me voimme nyt tässä käydä läpi sitä, mutta totesit tuossa juuri ennen kuin tapasimme, että kun siltä sitä kysyttiin, niin olet arvioinut, että sinulla on noin 100 teosta. Ja näiden joukossa tietysti romaanit muodostavat merkittävän osan. Niiden joukossa on aika suuri joukko elämäkertoja.
Ei yhtään elämäkertaa. Niin, siis ei varsinaista omaa elämäkertaa, mutta siis sellaista elämäkertaa, mikä sinulle lajityyppinä on tullut aika läheiseksi nykyisin, on fiktiivinen elämäkerta siinä mielessä, että, tai kutsummeko sitä autofiktioksi tai miksi, mutta kirjatyyppi, jossa tavallaan sinä kirjoitat ikään kuin toisen henkilön puolesta elämäkerran, eli se menet sen ikään kuin toisen henkilön pään sisään ja ajattelet sitten sitä, miten hän omaa elämääsi ajattelee. Monet näistä ovat käsitelleet valtiomiehiä, presidenttejä, poliitikkoja, mutta nyt sitten on ilmestynyt kaksi kirjaa muusikoista, molemmat laulajattaria. Ensin tuli kirja Aino Akteesta ja nyt sitten sopraano Anita Välkistä tämä kirja Kaikki tämä valo. Anita Välkki kuoli jo 10 vuotta sitten, et ole voinut häntä koskaan tavata, kuten et myöskään tietysti tavannut Aino Akteita tai Mannerheimia. Mikä sääli. Niin, mikä sääli. Mutta sääli myös, että et tavannut Anita Välkkiä, koska hän on ollut yksi ehdottomasti valovoimaisimpia oopperatähtiämme ja laulajattariemme, jonka ura sitten oopperalavoilla ei hirvittävän pitkään kestänyt, vaikka hän ehti kiertää kaikkia hienoja paikkoja ja esiintyä paljon, mutta me palaamme siihen ehkä myöhemmin sitten, miksi se sitten loppui niin kuin se loppui. Mutta miten päädyit Anita Välkkiin sitten? En itse päätynyt, vaan tapahtui niin, että jo monia vuosia sitten tuolla Fuengirolassa lounastimme pienessä ystäväpiirissä, jossa tutustuin Raija Leikola-nimiseen henkilöön. Hän on Anita Välkin tytär. Lähetti muuten teille erittäin lämpimiä terveisiä. Ei nyt voinut itse tulla. Ja hän sitten ehdotti, että kun oli lukenut tuon Akteen, että kirjoita Anita Välkistä, mihin mä sanoin, ei, en kirjoita. Mulle oli Ritva-Liisa Korhonen jo vuosia aikaisemmin tuolla Töölön kadulla, kun satuttiin vastakkain, niin oli ehdottanut, että kirjoittaisin Anita Välkistä elämäkerran. Ja mä sanoin, että ei käy, että se ei ole mun lajini, että se on tutkijoiden tehtävissä. Ja tää kuitenkin sitten meni sillä tavalla, lähti eteenpäin, että Rapsu, mä sanon häntä sen takia Rapsuksi, että häntä sanottiin Rapsuksi kuulemma aikoinaan, ja ei ole hirveän kiva puhua omalla nimellään toisesta henkilöstä. Niin mun luokseni tuli myöskin sitten Pirjo Nuotio, joka sanoi, että kirjoita minun sedästäni Pekka Nuotiosta. Ja tällä tavalla tuli niin kuin esille sellainen kuvio, jossa oli jo kaksi henkilöä. Ja Rapsu ei antanut periksi, vaikka mä sanoin, että ei siitä tule mitään, että kun ei ole edes elämäkertaa tehty, ei ole tehty tutkimustyötä. Mutta näitä keskusteluja me ystävystyttiin ja keskustelut jatkuivat, ja Rapsun halu saada Anita Välkistä koottu tieto maailmalle, että se kerrottaisi, minkälainen hän oikein oli. Mulle on nyt paljastunut, että oli todellakin syytä ottaa Anita Välkki esille, koska hänet häivytettiin samalla tavalla kuin mun edellisen romaanin päähenkilö Risto Ryti, joka häivytettiin poliittisista syistä, Neuvostoliiton käskystä, niin Anita Välkki myös joutui heitetyksi syrjään kesken parhaan uransa. Ja sitten kun mä niin kun tutkin ja käytiin keskusteluja ja Rapsu muisteli yhä lisää. Meillä on valtava sähköpostiliikenne ollut. Niin sitten tuli Tuulikki Närhinsalo, joka kuuli tästä hankkeesta ja sanoi, että hei, siihen täytyy saada myös Usko Viitanen. Ja Rapsu tuki välittömästi ajatusta, koska Usko Viitanen oli erittäin läheinen ystävä
Anita Välkin kanssa niin läheinen, että Rapsu halusi hänet häihinsä laulamaan. Ja vain nimenomaan hänet. Ja tällä tavalla se niin kuin tämä juttu ikään kuin kietoutui mun ympärilleni vastoin mun tahtoani. Ja mä sitten niin kuin jo kun mä ymmärsin, että miten hirveän vähän on materiaalia, mihin mä voin nojata ja mikä hirvittävän vaikea työ sellaisen romaanin tekeminen on. Ja kun minulla on kokemusta siitä, että elävien ihmisten varaan ei oikein kannata ruveta niin kuin romaaneja rakentamaan, koska he loukkaantuvat kuitenkin sitten, kun se ei ole sitä, mitä he ajattelivat. Mutta lopulta mä sitten päädyin siihen, että okei, mä sanoin Rapsulle, että hyvä on, mä annan sulle sun äitisi, mutta mä annan sen librettona. Ja mä kirjoitin opera-libreton sitten nimeltään Kaikki tämä valo. Se on olemassa nytten. Katselemme, että kiinnostuuko siitä kukaan ja rupeeko sitä kukaan tekemään. Ja kun mä olin sen saanut tehtyä, niin mulla oli jotenkin sitten rakenne olemassa. Ja mä sanoin, että okei, yritetään vielä. Ja niin me sitten yritettiin vielä, ja 8 versiota mä tätä kirjaa sitten lopulta tein. Lopussa ne muutokset ei enää ollut isoja, mutta 4 vuotta se vei. Mun ennätys on ihan sieltä mun alkutaipaleelta, kun mä kirjoitin yhtä romaania 8 vuotta ja 28 kertaa aivan uudesta näkökulmasta aina. Että tässä selvisin kyllä paljon vähemmällä, kiitos kertyneen ammattitaidon ja kiitos Raija Leikolan, joka kävi läpi sitten 4 versioa ja oikoi virheet, ja hän on todella asiantuntija tässä tämän kirjan suhteen ja sen lähde. Näin se alkoi ja näin se päättyi. Tavallaan tämä kirja alkaa siitä tilanteesta, että Välkillä oli elämässä, tai tässä tämän kirjan sivulla tavallaan 4 läheistä henkilöä. Oli siis tämä hänen tyttärensä Raija Leikola, eli Rapsu, ja sitten oli kollegat, tenori Pekka Nuotio ja sitten baritoni Usko Viitanen. Ja sitten 4:ntenä toinen Usko, eli hänen puolisonsa Usko Aro. Ja tässä eletään tavallaan vuotta 1992, josta ollaan Kiteellä keväällä, ja siellä Anita Välkki katsoo elämäänsä ikään kuin taaksepäin. Joo, kyllä niitä ihmisiä varmaan ja ystäviä oli paljon muita, mutta minä valitsin siis draaman henkilöt ja niin kuin eri fakkien edustajat. Ja että Pekka Nuotion kanssa Anita Välkki lauloi paljon, koska heidän äänensä sopivat samoihin teoksiin, mutta he eivät koskaan ystävystyneet ikään kuin näyttämön ulkopuolella. Sen sijaan Usko Viitanen oli sitten ihan henkilökohtainen ystävä. Ja mitä sä itse asiassa haitkaan? Miten esimerkiksi oopperalla oli Anita Välkki ja viulisti Usko Aro sitten kohtasivat heidänkin elämänsä yhdistyivät aika erikoisella tavalla? Joo, ymmärtääkseni Usko Aro oli silloin Helsingin kaupungin orkesterin konserttimestari, ja he sitten esiintyivät niin kuin samassa konsertissa, tai Usko oli soittamassa, kun Anita lauloi lavalla. Ja Usko Aro, joka oli naimisissa Sillanpään yhden tyttären kanssa, ja joilla oli lapsiakin, Vino Pino, niin näki sieltä niin kuin kauniit kädet, jotka vilahtelivat. Ja ihastui, ajatelkaa nyt, viulisti Usko Aron omat kädet ovat jossain suomalaisessa elokuvassa, siinä lähikuvassa, kun viulisti, näyttelijä viulisti soittaa muka siinä. Niin Anita oli tunnistanut Usko Aron kädet.
Ja Anitan kädet olivat hyvin kauniit ja Usko Aro ihastui niihin. Ja myöhemmin, kun hän näki koko naisen, hän ihastui naisen kokonaan ja tietysti erityisesti Anitan nilkkoihin, joihin ihastuivat muutkin. Anita valittiin Kansallisoopperassa oopperan säärikuningattareksi kuulemma. Ja kun nämä kaksi tapasivat, niin Anitallahan oli ollut lyhyt avioliitto, tällainen tyypillinen vanhan maailman avioliitto, että tytöllä on halut ja pojalla on halut ja sitten ei paljon niin kuin muuta katsotakaan, vaan ollaan yhdessä ja tyttö tulee raskaaksi ja koska tyttö tulee raskaaksi, niin mennään naimisiin, ettei kohtaisi kauhea häpeä. Ja jo silloin Anita tiesi, että tämä on nyt pelkkä tämmöinen toimenpide, että tästä ei tule yhtään mitään. Ja Usko Arolla puolestaan oli avioliitto niin kuin jo aika niin kuin raunioina. Siinä oli alkoholillakin tekemistä. Hänen vaimollaan oli se tunnettu ongelma. Ja kun nämä kaksi sitten tapasivat, niin lempi roihahti niin voimallisena, että he eivät voineet mitään. Ja se pääsi sitten niin kuin kukoistamaan, kun Urho Kekkonen kutsui, halusi Anitan laulamaan Leningradiin, kun siellä järjestettiin ensimmäinen kulutustavaroiden vientimessu, siis suomalainen näyttely, jonka vetäjänä ja organisaattorina oli Tabes Lior. Ja vuorineuvokselta Raakel Vihuri oli aivan raivoissaan, koska hän oli sitä mieltä, että se homma kuuluu hänelle, mutta Kekkonen nyt oli sitä mieltä, että se nyt pannaan Taabe asialle. Ja sitten taas Anita ehdotti, että sitten säästämään Leningradiin lähti sitten Usko Aron johtama pieni yhtye ja näin he pääsivät sitten sille matkalle ja se oli sitten sen homman sinetti. Siitähän seurasi tietysti kaikenlaista pälyilyä 50-luvun alussa. He joutuivat salailemaan ja Anitakin asui todella huonoissa olosuhteissa ja kun he sitten laittautuivat yhteen, niin he olivat jossain keittiössä ja toisella oli toinen hetekan puolikas, siinä oli jalatkin, mutta sitä toista puolikasta ei pystynyt edes nostamaan ja peitossakin oli jalanmentävä reikä, se oli vuokraemännän. Mutta tämä on kertomus siitä, miten suuri rakkaus voittaa kaiken. Ja mä valkkasin tämän kevään 1992 siksi pisteeksi, josta mä katson asioita, koska ihan noin kerrontateknisesti sellaisen romaanin kirjoittaminen, jossa kuvattaisiin, kyllä mä akteissa tein sitä, että kuvasin myös näyttämöllä olevaa primadonnaa, mutta päädyin siihen, että pysyttelen nyt niin kuin pysyttelen sotanäyttämöiltä aktiivisista taisteluista pois, niin pysyttelin myöskin näyttämöltä sivussa ja lähdin siitä, että mikä on niin kuin se taitekohta naisen elämässä. Hän on joutunut olemaan esiintymislavojen ulkopuolella, siis oopperalavojen ulkopuolella vastoin tahtoaan. Ja 2,5 kuukautta sitten hänen rakas miehensä on kuollut. Hän on hoitanut sitä miestä 10 vuotta Lallukassa asuen. Ja Usko Arolla oli kaikki mahdolliset keuhkosairaudet ja hengityslaitteet ja muut. Hän poltti niin hirveästi tupakkaa. Anita sai sitten myös itse myöhemmin, sitä ei tuossa kirjassa kerrota,
niin nämä samat sairaudet ja et usko tupakoi myös Anitan keuhkot pilalle. Ja jokaisen oppilaan Anita opetti, ja jokaisen oppilaan tunnin jälkeen hän sitten kiirehti heidän kotiinsa Lallukassa ja hoitamaan. Ja sitten kun se on ohi, niin tulee tyhjä paikka. Ja Anita palaa Kiteelle, jossa heillä oli vuokrattuna tämmöinen rantapaikka, riihestä tehty mökki ilman sähköjä. Ja hän palaa niin kuin ihanien muistojen luo. Mutta niin kuin on ihan selvää, että kun on suuri tyhjyys, niin se alkaa täyttyä. Ja hänen eletty elämänsä hyökkää hänen kimppuunsa. Hän joutuu elämään sen uudestaan ja tekemään tilit selviksi. Se hetki tai se tilanne, jolloin Anita Välkki nousee oopperalavalle, jolloin hän tavallaan, hänen uransa alkaa siitä, että hänet valitaan tai kiinnitetään Suomen kansallisoopperaan, tapahtui vuotta ennen kuin hän lähti Leningradiin, eli vuonna 1956, niin sekään ei ollut hänen elämässään, niin kuin ei monen sen aikaisen taiteilijan tai laulajan kohdalla, aivan semmoinen yksiselitteisen suoraviivainen, että opiskellaan Sibelius-akatemiassa ja ura menee sillä tavalla ja näin, vaan hänen esimerkiksi koelaulunsa kansallisoopperan oli vähän siinä aikataulu, oli vähän jotain kummallisuutta siinä päivässä, että mihin aikaan sen piti olla ja pääseekö hän sinne koelauluun nyt sitten. Ja sitten kun hän pääsi sinne, niin sitten luen tästä pienen pätkän, jonka olet kirjoittanut, että sitten äkkiä alkaa tapahtua. Ovesta astuu sisään kokonainen herraseurue, jonka ymmärrän olevan se suuri raati. En heitä tunnista, mutta kohta heidät minulle esitellään. Johtaja Alfon Salmi, pääjohtaja Sula Räikkönen ja kapellimestari Jussi Jalas ja kaksi muuta kapellimestaria, siis kokonainen rivi hienoja Helsingin herroja, jotka ihan varmasti haluavat nujertaa minut, mutta sehän ei onnistu. Minä päätän, odotuttavat tuntikaupalla, mutta kyllä minä heille näytän, saavat kuulla, miten maalaistyllerot aarioita vetelevät. Samalla menetelmällä karkotin pelkoni sitten vuosia myöhemmin, kun astuin maailman suurille oopperalavoille. Tehkää te muut, mitä lystäätte. Nyt laulan minä, ja minä laulan niin kuin minä laulan. Joo, Anitalla aivan selvästi oli hyvin vahva tahto. Joku kriitikko kirjoitti asian, jota mä en ollut niin kuin tullut niin hirveästi ajatelleeksi, vaikka kuvasin sen tuossa, että Anita Välkki, Pekka Nuotio ja Usko Viitanen, kaikki kolme lähtivät äärimmäisen vähäisistä olosuhteista. Siis ne olivat vähävaraisia, suorastaan köyhiä. Pekka Nuotio, evakko poika, joutui nukkumaan jäisellä sementtilattialla, ties missä. Ja Usko Viitanen tienasi leipäänsä kalatehtaalla Norjassa ja tanssimuusikkona tai laulajana Ruotsissa ja sitten Suomessa, Lahdessa ja jopa basistina ei osannut kuin kolme sointua. Ja heillä kenelläkään ei ollut minkäänlaista taustaa. Ei hienoa sukunimeä, ei musiikkisukua, ei opintoja Sibelius-akatemiassa. He kaikki olivat self-made henkilöitä. Ja Anitan lähtökohdat olivat vielä niin kuin hyvin, ja niin, kaikki nämä kolme tienasivat lapsena ensimmäiset tienestinsä laulamalla. Anita Välkki hoksasi kun häntä kotona laulatettiin vieraille, kun hän oli hyvä laulaja. Hänellä oli se jumalainen lahja ja se ääni tietysti syntymästä asti. Niin kun tuli vieraita siihen pieneen vaatimattomaan tupaseen, jossa he milloinkin asustivat, niin
tyttöä pyydettiin laulamaan, mutta häntä ujostuttiin niin kovasti, että hän meni oven taa ja lauloi sieltä. Mutta sitten hän rohkaistui myöhemmin Valkeakoskella ja hän meni kirkon lähelle, mistä kirkkokansa tuli Jumalan palveluksesta, niin hän kiipesi aidalle istumaan ja veteli siitä sitten lauluja. Ja ohikulkijat antoivat sitten hänelle kolikoita ja sen jälkeen Anita juoksi kiireesti kauppaan ja osti karkkeja ja veteli ne suihinsa jossain salaa, ettei vaan tarvitsisi kenellekään muulle antaa. Et heidän se hillitön halu esiintyä hänellä oli ihan niin kuin lapsesta asti. Ja hän meni jo Valkeakoskella niin kuin harrastajanäyttämölle näyttelemään. Ja koska hänellä oli se ääni, niin hän alkoi heti saada. Hän sai pääroolit, joissa sitten saattoi laulaa. Ja sitä tietä hän pääsi Vaasan kaupungin teatteriin. Ja siellä hänestä tuli primadonna, koska hän lauloi niin hyvin. Ja siellä muuten oli sitten näitä mielenkiintoisia, oli sanoisi nyt sen naisnäyttelijän nimi. Tiina Rinne. Tiina Rinne ja Leo Jokela. Nämä kolme veijaria asustivat sitten niin kuin tämmöisenä kommuunina. Siellä oli pari muutakin siinä omakotitalossa niin Vaasassa ja järjestivät sitten kyllä hauskaa. Että ei puuttunut naurua siitä porukasta. Ja sieltä sitten Anitan lähetti, Tiina Rinne häntä töni eteenpäin ja järjesti laulutunneille ja sitten laulunopettaja Haase lähetti hänet tuohon koelauluun kansallisoopperaan. Ja mä voin kyllä kuvitella sen, miten hirmuinen paikka ja miten paljon sisua se tilanne kysyi Anitalta, että tosiaan niin kuin pieni hento maalaistyllerö tulee tuonne kansallisoopperaan ja nousee lavalle ja sitten siellä istuu nämä, jotka on odotuttaneet koko päivän. Ja sitten hän laulaa. Kun hän, niin kuin sanot, on luonehdit maalaistylleröksi, niin se oli myös sellainen asia, joka oli hänelle tavallaan haaste, mutta hän kantoi sen haasteen hyvin maailman oopperanäyttämöllä. Se, että hänen kielitaitonsa nyt ei ollut mikään kummonen tai laaja. Ei koskaan, mutta hän lähti ihan tyhjästä. Kuitenkin sitten joutui tulemaan toimeen myös kansainvälisten kollegoidensa kanssa. Yksi näistä kollegoista oli sellainen, joka oli ehkä nyt ei suoranaisesti kivi hänen kengässään, mutta oli sellainen, jossa hänen uransa usein tangeerasi tai jotenkin kohtasi, oli sitten hänen ruotsalainen kollegansa Birgit Nilsson. Ja se ei ehkä ollut sitten Anitalle ihan semmoinen, tämä olisi semmoinen helpponakki. No se oli kohtalo, kun hän sai heti kiinnityksen kansallisoopperaan solistiksi. Ja sitten kävi niin, että tuli Tukholman oopperan johtaja katsomaan ja kuuntelemaan ja ihastui. Ja sitä tietä Anita sitten kutsuttiin laulamaan Tukholmaan. Ja hänellä sitten oli, nyt en muista mikä oli se rooli, mutta joka tapauksessa hän osasi sen vain suomeksi. Niin Tukholman johtaja sitten totesi, että no sitten laulat suomeksi. Ja lehdistö ja piirit Tukholmassa olivat aika pöyristyneitä, ihastuivat kyllä, mutta olivat pöyristyneitä siitä, että miten joku uskaltaa nousta Tukholman oopperan lavalle ja laulaa saman osan kuin mikä oli Birgit Nilssonin ikioma. Ja tämä kilpailuhan sitten jatkui. Pitkät vuodet New Yorkissa Anita joutui taas samaan tilanteeseen, että hän esitti sitten samaa kappaletta kuin Birgit Nilsson oli esittänyt ja sai aivan hurmaantuneen vastaanoton. Tämä oli sellainen dramaattinen asia, joka minusta on ihan keskeinen tämän
tämän romaanin kannalta, kun Anita kuulemma ei ollut katkera eikä kateellinen koskaan. Anitahan oli erittäin sen hänen haastatteluaan, jos katsoin, että hän oli oikeasti hieno ihminen. Sellainen, ei tyrkännyt itseänsä esille, puhui aina kultivoituneesti kuulemaan aika lailla eri tavoin kuin sitten kotona. Niin pari tarinaa, jotka Rapsu sitten mulle kertoi, niin sai minut höristämään korviani, kun minä en usko sellaisia satuja, että ihminen ei olisi kateellinen ja ei katkera, vaikka joutuu ankaran syrjinnän ja huonon kohtelun kohteeksi. Mä rupesin etsimään vähän syvemmältä, että mitä. Sitten kuulin pari tarinaa. Rapsu tuli maininneeksi, että Anita jotenkin pelkäsi Birgit Nilssonia ilmeisesti, että kerrankin he olivat siis jonkun esityksen yhteydessä jossain aulassa, niin että Anita ihan selvästi kuuli, miten Birgit Nilsson huusi Anitan nimeä, Anita, Anita, ja Anita lähti pakoon äkkiä pois. Silloin dramaatikko minussa niin kuin heti höristi korviaan, aha. Ja sitten tuli toinen tarina, jossa mä en nyt muista, että muisteliko Anita itse sitä, tämmöinen on suppea 70-luvulla ilmestynyt kirja Anitasta, että Birgit Nilsson tuli hänen luokseen, kun hän oli esiintynyt, ja taputti häntä olkapäälle ja sanoi, että me olemme Pohjolan parhaat, jolloin taas ymmärsin. Miettikääs, mikä on ele, kun mä olen juuri tehnyt jonkun huikean asian ja sitten tulee se mun pahin ikään kuin verrokkini ja taputtaa minua olkapäälle ja sanoo, että me olemme parhaat. Se on äärimmäisen alentuvaa, se on suorastaan loukkaavaa. Ja silloin mä tiesin, että siinä on nyt se kohta, joka on ehkä niitä kaikkein arimpia asioita ollut Anitalle. Oli tämä Birgit Nilsson, joka muuten siinä dokumentissa, jonka mä hänestä näin televisiosta, ei maininnut sanallakaan Anita Välkkiä. Sitten mä sanoin siitä Rapsulle ja kirjoitin, niin Rapsu ensin oli sävähti ja sanoi, että ei, Anita ei ollut kateellinen eikä niin kuin katkera. Mutta sitten mä vedin todistajan, ystäväni kapellimestarin, en nyt sano hänen nimeään, että en ole kysynyt lupaa, niin hän sanoi, että kyllä se asia oli niin, että Anita sai laulaa sen, minkä Birgit Nilsson hänelle jätti. Ja näin mä sitten vakuutuin siitä, että tässä on yksin tämän draaman isoista asioista. Ja eräs kuva siitä, miten hirvittävä kilpailu ja kateus ja keskinäinen syöminen taidemaailmassa vallitsee. Se korostunut rakastettavuus ja ystävyys, mitä esimerkiksi näyttelijättäret osoittaa toisiaan kohtaan, niin voitte olla vakuuttuneita siitä, että hyvin suuri osa niistä lämpimistä halauksista ja suudelmista on kaikkea muuta kuin miltä se näyttää. Tähän tavallaan liittyy seuraava anekdootti, jonka olen poiminut täällä. On tietysti jo näitä tämmöisiä kertomuksia, mitkä liittyvät Välkin kollegoihin ja siihen oopperamaailmaan. Mutta tämä nyt käsittelee tenoreita, mutta se ei liity siihen äänialaan sinänsä, mutta se on muotoiltu tähän näin.
Mutta ne oikuttelevat tenorit. Sellainen oli italialainen Giuseppe Di Stefano, jonka kanssa esitimme Viinissä Turandotin. Harjoitusvaiheessa herra ei suvannut tervehtiä minua lainkaan, niin vähäpätöisenä hän minua piti. Vasta esityksen jälkeen mies oli kysynyt assistentiltaan, kenen kanssa hän oli juuri laulanut. Ja assistentti oli maininnut minun olevan Helsingistä. Niin, niin, sieltä mistä Birgitkin. Tuo suuri tenori oli niin sivistymätön, ei erottanut Suomea Ruotsista. Ei välittänyt erottaa. Toinen oikutteleva tenori oli sitten juuri tuo hartaasti kiikaroitu komea Franco Corelli, joka esittäytyi minulle uudestaan, vaikka olemme jo esiintyneet yhdessä 2 kertaa. Kolmanteen esittäytymiseen vastasin välkki edelleen. Silloin hän tokaisi, tosiaankin olen tavannut teidät myös aikaisemmin. Joo, nämä on Anitan ihan itse, minun ymmärtääkseni ne on peräisin siitä kirjasta, jossa hän muistelee 70-luvulla. Ei noita kukaan muu voinut, enkä ole keksinyt, vaikka olenkin fiktionisti, niin näitä en ole keksinyt, että nämä on ihan luotettavaa Anitan omaa muistelua. Nämä, mutta niin, eivät tenorit ole helppoja ymmärtääkseni. No, Välkin se kansainvälinen ura tavallaan alkoi sitä vuodesta 60, jolloin alkoi tämä Tukholman esitys. Ja sitten se operalavoilla, se tavallaan päättyi sitten vuoteen 1968, jolloin tapahtui sitten tämä suuri välirikko kapellimestari Jussi Jalaksen kanssa. Ja sen olet tähän hyvin tarkkaan kirjannut, ja se on tietysti ollut Välkille semmoinen henkilökohtainen tragedia tietyllä tavalla, koska sen jälkeen sitten hänen uransa muuttui, mutta se tilanne oli siis se, että hän harjoiteltiin kansallisoperassa silloin Valkyriaa, Richard Straussin Elektraa, ja oli ollut aamupäivällä orkesteriharjoitus, ja sitten Välkki oli tullut tavallaan vakuuttuneeksi siitä, että Jussi Jalaksella on tekemistä sen esityksen kanssa, mutta Välkki itse luotti omaan suoritukseensa tai osuuteensa, mutta sitten sen orkesteriharjoituksen jälkeen myöhemmin iltapäivällä Jussi Jalas halusi sitten kaksistaan tehdä pianoharjoituksen. Välkin kanssa hän vaati Välkkiä tekemään privaattiharjoituksen hänen kanssaan, tietäen, että illalla oli sitten tulossa vielä, harjoitus jatkui kai illalla, sitten vielä orkesterin kanssa. Siri Salkiewiczin kanssa piti käydä koko roolille. Niin, joo. Ja sitten alkoi sitten tämä suukopu sitten oopperan pääkapellimestari Jussi Jalaksen ja sitten Välkin kanssa. Ja se sitten ryöpsähti ja kuumeni, ja sitten siteeraan täältä, missä Välkki sanoo: minä muistan ne sekunnit häikäisevän kirkkaasti, sen pienen hetken, kun ymmärsin, ettei hän aio auttaa minua, vaan hän päinvastoin on ottanut niskastani kiinni ja painamassa minua nöyrään asentoon, tuo Jumalan vertainen, joka takoo pianosta aloitusakordia. Purskahdan itkuun, ikävä kyllä. Murskaantuminen tapahtuu niin nopeasti, että en enää ennätä saada itsestäni otetta. Itke toki, hän sanoo suuvinossa. Pura kompleksisi, sitten laulukin sujuu paremmin. Eikö sinun kalloosi mahdu, parkaisen itkuni seasti, ettei tässä ole kysymys komplekseista, vaan siitä, että minä olen väsynyt. Sinä siis tunnustat, että Elektran osa on sinulle liian vaativa. Minä osaan sen roolin jo, huudan täyteen ääneen ja tajuan äkkiä selkeästi, missä tässä tilanteessa on perimmältään kysymys. Ei suuressa maailmassa pakoteta laulajia tykittämään täysiä päiviä peräkkäin, eihän sellaista kenenkään ääni kestä. Siellä kapellimestari opettelee teoksen ennen kuin sitä ruvetaan harjoittelemaan, eikä käytä laulajia koekaniineinaan. Sitä sinä juuri nyt yrität, pidät minua harjoituskappaleena, koska et itse osaa partituuria. Joo, tämä kuvaus tästä kohtauksesta perustuu Anitan omaan kuvaukseen siinä mainitsemassani Solmon kirjassa 70-luvulta, ja
se on ainutlaatuinen Välkin elämässä, koska hän hillitsi itsensä. Tämä ystäväni kapellimestari sanoi, että Anita Välkistä ei koskaan tullut diivaa. Anita oli tavallinen ihminen, ei sanonut koskaan pahaa sanaa kenestäkään. Ja nyt oltiin tilanteessa, jossa Elektra kuulemma on ehkä kaikkein vaikein Straussin erittäin vaikeista oopperoista. Ja Anita Välkki on ollut orkesterin kanssa lavalla ja laulanut tuntikaudet jo. Sitten hänellä pitäisi olla tauko. Niin tämä niin kuin eräänlaisen Jumalan asemassa oleva Sibeliuksen perheeseen liittynyt jalas ilmoittaa, että nyt pidetään harjoitus. Mä kysyin tältä ystävältäni kapellimestarilta, että miten tällainen oikein tapahtuu, niin hän sanoi, että kyllä sitä tapahtuu edelleen ja koko ajan. Että on olemassa kapellimestareita, jotka eivät opettele tai eivät opi partituuria, eivät hallitse sitä, vaan laulattavat ikään kuin korviinsa sen näillä laulajilla, joka on aika törkeätä. Hän luonnehti, tässä on syy, miksi mä en kerro, kukaan on. Mä kysyin sitten, että no, oliko jalas näitä sitten näitä, jotka ei ehkä oppineet, niin hän sanoi, että no juu, että semmoisen pienemmän ja huonomman orkesterin kanssa jalas niin kun sai aikaan jotain musiikkia muistuttavaa, mutta ison orkesterin kanssa se oli aivan toivotonta. Eli Anita ymmärsi ihan oikein, aivan selvästi tilanteen, että hänet pannaan nyt niin kuin laboratoriohiireksi, että laula sinä vaan siellä kovaa ja korkealta tätä helvetin moista roolia, jota sä laulat illalla 7 sitten vaimeasti, kun käydään vaan sitä roolia läpi, niin Salkievicin kanssa. Ja silloin hänen kestokykynsä, siinä oli niin paljon vääryyttä ja ylenkatset, että hän ei kestänyt sitä. Näin minä olen sen tulkinut. Hän oli 1 tunnin ajan urallaan liian väsynyt. Ja hän ei sietänyt, Anita Välkki ei sietänyt sitä, että kohdellaan epäoikeudenmukaisesti. Hän itse pyrki aina kohtelemaan oikeudenmukaisesti ja hakemaan ratkaisuja. Ja sitten kun hän illalla 7 aikaan kertoi Salkievicille, mitä oli tapahtunut, niin Salkievic sanoi, että voi tyttö parka, minkä teit. Jalas ei jätä kostamatta. Ja näin kävi. Yhtäkkiä Välkki ei enää päässyt. Hänellä oli 20 isoa, siis pääroolia harjoiteltuna. Hänen repertuaarinsa oli aivan valtava. Yhtäkkiä hän ei päässytkään lavalle. Siellä ei esitettykään sitä, mitä hän olisi voinut laulaa. Ja maailmalle aivan selvästi pantiin liikkeelle juttu huhua siitä, että Välkin ääni on mennyt. Hänellä oli ollut joku esitys, missä hänellä vähän falskasi pari yläääntä. Semmoistahan tapahtuu. Mutta hänen äänensä oli aivan kunnossa. Hän oli juuri tullut konsertoimasta Amerikasta ja saanut aivan loistavat arvostelut. Hän oli 40 ja jotain. Hänellä oli 20 isoa roolia harjoiteltuna. Ja yhtäkkiä oopperalavet sulkeutuu. Hän sai laulaa sen Elektran loppuun, kun tämä tapahtui niin kuin syksyllä tuo harjoitus ja Elektra sitten alkuvuodesta esitettiin. Ja hän oli itse sitä mieltä, että se oli vasta viimeisessä esityksessä siinä kunnossa se teos, kuin sen olisi pitänyt olla ensi illassa. Että rahkeet ei kertakaikkiaan riittäneet
siihen, mitä yritettiin. Niin sen jälkeen ei mitään. Sitten siinä meni jokunen vuosi niin, että hän ei päässyt, hän ei saanut laulaa, koska hänelle oli myös tehty oopperan johdon taholta sellainen teko, jota ei tehty muille. Yleensä kun joku iso oopperatalo halusi kiinnittää suomalaisen tähden, niin hänelle annettiin kansallisoopperasta virkavapaata. Ja nyt, no sanokaas nyt se saksalainen, Herbert von Karajan kutsui Anitan Wienin valtionoopperaan 3 vuodeksi. Ja Anita yritti saada virkavapaan, mutta ei saanut. Vaan hänelle todettiin, että jos lähdet, niin sitten lähdet. Ja tietysti hän lähti. Ei hän sellaista tilaisuutta voinut päästää käsistään. Mutta sen jälkeen hän oli turvaton. Ja nyt kun Jalas katkasi hänen tiensä, hänellä ei ollutkaan mitään. Sitten yleisö painosti, mikähän se oli se opera, jota se sitten pääsi kerran pari laulamaan vielä, kun lehdissä ruvettiin kirjoittamaan, että missä se Anita Välkki on? Miksi sitä nähdään operassa vaan niin kuin yleisön joukossa? Ja hän pääsi palaamaan sitten lavalle, ja kun hän astui esiin, niin yleisö puhkesi taputtamaan ja nousi seisomaan. Yleisö oli häntä kaivannut. Et koitelkaa, siis mitä draamaa esitettiin oopperassa teoksen ulkopuolella. Sen jälkeen sitten hänen uransa jatkoi vielä. Hän tietysti jonkun verran esiintyi orkesterin solistina ja sitten oli jotain pienempiä oopperarooleja, mutta sitten hän löysi tavallaan uuden elämänsä sitten, kun hän oli pedagogi, toimi opettajana. Mä oikeastaan haluaisin ton sanoa, siis Usko Aro, hänen miehensä, oli erittäin toimintakykyinen henkilö. Ei hän muuten olisi ollut kapellimestari ja konserttimestari ja Itä-Suomen läänintaiteilija ja näin edelleen. Että kun Anita putosi korkealta tuohon noin, niin Usko Aro totesi, että me teemme sitten itse. He järjestivät valtavan määrän konsertteja eri puolille Suomea. Ja aina oli salit täynnä ja todella vaativaa ohjelmistoa. Mutta sitten he rupesivat esiintymään myös, että Anita otti vähän kevyempää musiikkia ohjelmistonsa ja he järjestivät esiintymisiä myös ravintoloissa. Ja siitäkös iltapäivälehdistö riemastui. Anita Välkki laulaa ravintolassa. Se on kauhea häpeä semmoisissa paikoissa. Mutta se oli nimenomaan Usko Aro, joka otti niin kuin johdon käsiinsä. Ja niitä oli kymmenittäin niitä konsertteja, joita järjestettiin. Ja vasta sitten hän päätti lopettaa julkisen laulamisensa. Voi että kun nyt muistaisi, kun mä oon yhden romaanin kirjoittanut jo tämän jälkeen ensimmäisen version, niin mikähän se oli Kerimäen kirkossa konsertto, oliko se peräti Birgit Nilsson, niin joku huippulaulaja, jonka ääni oli jo raunioina. Ja Anita Välkki istui siellä tyttärensä ja ehkä jotenkin ystäviensä kanssa kuuntelemassa ja teki siinä päätöksen. Nyt loppui mun julkinen laulaminen. Minä en ikinä halua kokea sitä hetkeä, että mä oon laulamassa ja mulla ei ole enää ääntä. Hän oli kuullut Maria Callasin kauhean rappion ja nyt hän kuuli mun mielestäni Birgitta Nilssonin. Se oli Birgit Nilssonin. Rappeutuneen äänen ja ylpeä hän oli ja totesi, että tätä ette pääse todistamaan. Ja sitten hän vain opetti. Nostan lopuksi vielä yhden asian tästä kirjasta. Tätä kirjaa voi lukea myös kuin ruokakirjaa. Tässä on yllättävän paljon siitä, miten perinpohjaisesti selvitettynä siitä, miten Anita tekee
ihan tavanomaisia ruokia läskisoossista hitaasti haudutettuihin lampaanpaisteihin, niitä on myös mielenkiintoista lukea. Onko tämä sinun oma rakkauttasi vai sitten, jonka tiedät olleen, Anita Välkin rakkautta, tämä ruoalait? Mä olen kokannut. Pääsin klassisen musiikin kanssa tekemisiin 70-luvulla, kun Jyrki, joka on jossain täällä, osti minulle joululahjaksi Sibeliuksen sinfoniat Barbirollin johtamina. Se oli mun varsinainen porttini klassiseen musiikkiin, kun rupesin kuuntelemaan niitä levyjä. Ja toisena jouluna hän osti sitten noin 6-osaisen ranskalaisen keittokirjan, keittotaitonimisen, hyvin kuvitetun, jonka ensimmäinen osa oli ilmestynyt, ja siihen hän oli kirjoittanut, että hyvää joulua Raijalle ja hyvää ruokaa Jyrkille. Ja minä sitten rupesin perehtymään sekä klassiseen musiikkiin että keittämiseen, ja olen kirjoittanut hyvin paljon ruuista. Ja tähän minä ihan koiruuttani nyt sitten laitoin niin tarkan kuvauksen siitä, miten joku ruoka tehdään, että siitä voi käyttää keittokirjana, koska Anita oli varsinainen herkkusuu. Hänhän oli aika valtaisan lihava, eikä pystynyt olemaan herkuttelematta. Ja hän pohtii tuossa niin kuin yhdessä kohdassa sitä, että löytyykö oikeastaan yhtään Maria Callasin lisäksi yhtään hoikkaa sopraanoa, että kaikki sopraanot on pulskia ja tenoritkin on pulskia, että onko tässä joku yhteys. Mä en tiedä, mutta näinhän on. Ja yksi ruoka siellä on sellainen, joka on ihan Anitan, ja mä en ole itse sitä vielä onnistunut laittamaan, eli edellisen päivän perunat, kun on syöty ja joutunut perunoista ja sillistä, tehdään tämmöinen vuoka ja siihen sitten pannaan päälle kermaa ja se paistetaan uunissa. Se on kuulemma hirveän hyvää. Mutta nämä muut reseptit ovat sitten meidän yhteisiä. Rapsu on muutamaan mun reseptiäni oikassut tai pyytänyt muuttamaan sillä tavalla, että Anita teki tämän näin tai näin. Mutta, ja tuohon aikaan Suomessa nämä perinteiset ruoat, läskisoosi nimenomaan, nousivat oikein siis suureksi muodiksi, esimerkiksi palastarjoili. Nämä suuret herrat, vuorineuvokset, vaativat onneksi sitä, että nyt lopettakaa ripeltäminen, että nyt tarvitaan kunnon ruokaa. Ja mehän nyt sitten Anitan kanssa kokkaillaan. Hänen mieliruokansa oli, tai yksi sellainen erityinen oli alkupalaksi, noi valkosipulietanat. Että kun hän meni ystävien kanssa syömään, niin jos hän oli vähän myöhässä, niin ystävät tiesivät tilata hänelle alkuruoaksi valkosipulietanoita. Ja sitten hyvin tärkeä asia oli, että Anitahan ei ollut mikään juoppo, vaan hän oli nautiskelija ja hän nimenomaan tykkäsi ottaa snapsia, mutta snapsillekin oli yksi tietty ehto. Se piti kolmesti kopauttaa, siis se lasi, ja sitten vasta se juotiin. Että itse olen lopettanut alkoholin käytön, käytettyäni sitä runsaasti ja väärin, jo siis joskus 2000-luvun alussa mä olen joskus jouduin lopettamaan koko puuhan, mutta olen tuossa sitten nautiskellut Anitan kanssa yhdessä. No niin. Kiitos Raija Oranen tästä keskustelusta. Kiitos. Nyt siirrymme illanvietossa eteenpäin ja menemme oikeasti musiikkiin ja seuraavaan kirjaan, jonka kohteena on Jyrki Niskanen, mutta sitä ennen Jyrki Niskanen itse tulee meille esiintymään ja sillä tavalla aasinsiltana tähän Anita Välkkiin.
niin Jyrki Niskanen on valinnut Siegmundin monologin Richard Wagnerin oopperasta Valkyria. Sama teos, joka oli Anita Välkille niin tärkeä teos, missä hän esiintyi sitten Brynhildinä. Ja Jyrki Niskanen ja pianisti Martin Malmgren siis esittävät tämän Siegmundin monologin. Ja sen sanat kulkevat Winterstürme wichen dem Wonnemond. Kiitos Jyrki Niskanen, upea tenori. Ja seuraavaksi sitten todellakin kirja, jonka kohteena on Jyrki Niskanen, eli Jyrki Niskanen tenori. Kirjan on kirjoittanut Eija Antinoja ja häntä haastattelee Vesa Kytooja, joka on toimittaja, mutta myös itse laulaja, tenoriko. Hän var... No niin, olkaa hyvä, teidän vuoronne.
Tarvitaanko mikkiä? Ehkä me tarvitaan. Mä mietin, että joku sanoi, että ihminen ei pysty keskittymään asiaan kuin maksimissaan 50 minuuttia. Haluatteko te nyt venytellä tää tehdä jotain liikkeitä? Muuten tulee liian rankka luento teille. Joo, ihmeessä. Joskaan seisomaan tai ehkä jotain. Mä mietin ainakin itse, mä istuin tuolla, kuuntelin tätä innolla tätä Raijo Rasen ja Heikki Valstan esitelmää. Striimataan. No niin, olemme jumpanneet. Pitäneet pienen paussin. Mä kerron sen verran, että tämä osuus tapahtuu, että me haastellaan tässä siis esikoiskirjailijaa, Eija Antinojaa, jonka tämä teos siis Jyrki Niskanen tenori on hänen ensimmäinen kirjallinen tuotoksensa. Ja tämän kirjan nimi on siis Jyrki Niskanen tenori. Mä ajattelin, kun mä luin tätä kirjaa ja tutustuin tarkemmin tuohon Jyrki Niskaseen, jonka olen viimeksi lasken, että nähnyt 23 vuotta sitten Savonan oopperajuhlilla, siitä niin paljon aikaa. Niin mä aloittaisin, että pilkku muusikko, pilkku pianisti, pilkku säveltäjä, pilkku sovittaja. Ja mä ajattelin, että tässä on ihan selvästi klassimusiikin entusiasteja ja varmaan oopperaentusiasteja, niin mä ajattelin heittää tämmöisen kysymyksen. Mulla on montakin kysymystä, mutta mä aloitan tämän ennen kuin alan haastelemaan kirjailijaa. Miettikää päässäni, mikä teille tulee mieleen, kun sanotaan tenori Jyrki Niskanen? Haluaisi joku huudahtaa jotain? Wagner. Wagner, lisää. New York, okei, lisää. No, joo. Mä kerron, mitä mulle itselle tulee mieleen. Mä oon nähnyt silloin, mä kerron, että 98 viimeisessä oopperajuhlilla. Ja sitten tälleen itse oopperaentusiastina ja oopperan harrastajana ja oopperan tekijänä yhtäkkiä tämä suuri tenori katosi. Ja itselleni on ainakin ollut niin kuin mystistä, että minne hän katosi. Mä muistan, silloin oli Iltalehdissä erilaisia lööppejä ja kirjoitettiin, oli jopa Ylen uutisissa, pääuutisissakin Jyrki Niskasesta. Hän on niin sanottu kohutenori, joka yhtäkkiä katosi. Kun mä lähdin lukemaan tätä kirjaa, ennen kuin mä lähdin haastattelemaan kirjailijaa, niin mä heitän teille tällaisia kysymyksiä ilman, että te vastaatte niihin. Arvatkaa, kuinka monessa ulkomaalaisessa oopperatalossa Jyrki Niskanen on laulanut? Kuinka monta oopperaroolia hän on elämässään tehnyt? Minkä ikäisenä hän lauloi ensimmäisen maksetun oopperaroolinsa? Tiedättekö, mistä aineista hänellä on Sibelius-akatemiasta diplomi? Tiesittekö, että ennen kuin hän pääsi akatemiaan 23-vuotiaana vuonna 1978, hän oli esiintynyt lähes 10 vuotta ravintolamuusikkona? Nimittäin tänä vuonna myös juhlitaan hänen 50-vuotistaiteilijajuhlansa, joka alkoi hänen ollessaan 15-vuotias Englannissa Hastingsissä pubissa. Ja tästä me ehkä kerromme tässä kirjassa tarkemmin. Mutta tiedättekö, kuinka monen suomalaisen iskelmamuusikon kanssa hän on esiintynyt, tehnyt yhteistyötä, sovittanut, säveltänyt heille kappaleita? Ja tiesittekö niitä kymmeniä hyväntekeväisyyskonsertteja, ilmaisia esiintymisiä, joita hän elämänsä aikana tehnyt, saman aikaan kun teki todellakin kansainvälistä uraa? Itse en tiennyt, että toi hänen huima uransa, joka kesti oopperalaulajana reilu 10 vuotta, ennen kuin tuli burnout ja ura päättyi, josta me varmaan tässä puhutaan. Mutta hän lähti paikkaamaan vuonna 1992 tenori Seppo Ruohosta Savonan oopperajuhlille. Ja sillä sattui olemaan näillä oopperajuhlilla tuon aikaan ulkomaalaisia kriitikoita, jotka löysivät tämmöisen tuntemattoman Jyrki Niskasen. Siitä saman tien kiinnitys Zürichiin ja Zürichin kautta aika pian ihan peräjälkeen
Pariisiin, Firenzeen, Viiniin, Milanoon ja Roomaan. Ja eikä se jäänyt siihen, jos mä nyt luettelen tälle lyhyesti, mitä itse en tiennyt ennen tätä kirjaa luettua, niin Jyrki Niskanen esiintyi tuon reilun 10 vuoden aikana, siis Zürichin ja Viinin ja Milanon ja Rooman lisäksi Rio de Janeirossa, Barcelonassa, Berliinissä, Viinissä useaan otteeseen, Washingtonissa, Amsterdamissa, Lissabonissa, Nitsassa, Sydneyssä, teki noin 25 suurta dramaattisen tenorin pääroolia. Silleen tälleen laulajan vinkkelistä katsottuna, niin tämä yhtälö kuulostaa mahdottomalta. Ja se, mä en niin kuin tiedä ketään, en tiedä hänen lisäkseen, kuka olisi näin lyhyessä ajassa tehnyt opetellut tuommoisen määrän isoja rooleja. Hän vilkuttaa, hän tietää ilmeisesti itse. Mutta siis tämä kirja aukaisi itselleni sellaisia asioita, joita en tiennyt Jyrki Niskasesta. No, sitten tässä on mulla toinen tuntematon suuruus vieressäni, eli Eija Antinoja. Ja toivottavasti sä tulet tämän keskustelun aikana tutuksi, ainakin tälle yleisölle. Joo, mutta ei voi puhua samana päivänä Jyrki Niskasen kanssa mun tunnettuudesta. Mutta lähdetään liikkeelle näin, että kysyn ihan ensimmäiseksi. Mikä oli sysäys idealle alkaa kirjoittaa elämäkertaa Jyrki Niskasesta? Tämä on olevinaan helppo kysymys, mutta siihen on vaikea vastata. En voi sille mitään, että sitä on vaikea niin kuin enää sillä lailla palauttaa mieliin, koska se tapahtui sillä lailla pikkuhiljaa. Mä olin tavannut hänet ensimmäisen kerran joskus siinä 2011-2012 ja sen jälkeen silloin tällöin joissain yhteyksissä. Ja joka kerta hän mun mielestäni oli puhunut siitä, kun hänen muistelmissaan sitten joskus sitä ja tätä ja näin. Tai sitten kun hän kertoi siitä aika mahtavasta urastansa, niin mä rupesin ajattelemaan, että on nyt kumma, että niitä muistelmia ei todellakaan ole tekeillä. Tai että tuollaista uraa ei niin kuin noterata. Koska mulla oli sellainen käsitys, että Jyrki Niskasesta vaiettiin sillä hetkellä niin kuin tehtiinkin. Ja mun mielestäni se oli kohtuutonta. Ja tosiasia on se, että joskus siinä 2012, en muista enää, olisiko ollut syksyllä, jossain tapaamisessa hän itse asiassa heitti ilmaan, että kirjoita sinä sitä. No siis mulla ei ollut mitään kokemusta, siis tämmöistä kokemusta. Hmm. Mulla on siis tekstien kanssa tekemistä paljonkin kokemusta, mutta ei tällaista, eikä varsinkaan musiikista. Ja no se oli siis heitto ilmaan tietenkin, että siis tuskin hän sitä itsekään kauhean tosissaan tarkoitti ja hän peruttikin sen sitten 2 päivää myöhemmin muistaakseni. Mutta sitten meni aikaa varmaan ainakin 1,5 vuotta, lähemmäs ehkä 2. Mm-hmm. Niin mä olin itse silloin siis työelämässä ihan täysillä. Ja pikkasen olin niin kyllästynyt siihen hommaan, mitä mä tein. Tai en niin varsinaisesti kyllästynyt, se oli hirveän mielenkiintoinen työ. Mutta mun mielestäni mulla oli niin panoksia vielä muuhunkin. Ja halusin sen nähdä. Ja sitten oli sattu semmoinen mieliala tai tuuli tai jotain. Että mä ajattelin, että no minäpä kysyn Jyrkiltä, että kirjoitetaanko se kirja. Kuitenkin. Joo, jos kirjoitan. Mä ennen kuin mä kysyin, mä itse asiassa menin Giganttiin ja ostin sellaisen pienen nauhurin. Sanelulaitteen. Joo. Ja sitten kun mä olin sen ostanut, niin mä sanoin Jyrkille, että mä oon ostanut tämmöisen koneen, että tehdäänkö se kirja. Okei, siitä se alkoi. Ja mä oon ihan varma, että muitakin kiinnostaa tietää, että mikä on Eija Antinojan tausta. Että tämmöinen Jyrki Niskaselle tuntematon ihminen alkaa kirjoittamaan hänestä elämänkertaa. Ja hän kertoi, että Jyrki Niskanen oli pyytänyt tekemään jotain käännöstä, eli hän on saksan kielen kääntäjä, ja hän on tehnyt pitkän uran Saksan Suomen suurlähetystössä, eli lehdistöosastolla kääntänyt suomalaisia uutisia saksan kielelle. Eli siitä tämä runsas tekstin käsittely ja tekstien käsittely ja kääntäminen. Ja tämä oli siis se hänen pitkäaikainen ammatti, johon hän halusi muutosta, ja sitten hän rupesi tämän pitkän uran jälkeen elämäkerta kirjailijaksi. No mutta tässä on käyty valtava määrä aineistoja, lehtileikkeitä, haasteltu useita ihmisiä.
Kuinka kauan tämä koko prosessi kesti, jos aloitettu vuonna 2014 ja kirja on nyt valmistunut siis 2021, niin se todellakin kesti 7 vuotta. Tai siis aika vuotta. Pitkälle se oli tietysti jo vuosi sitten valmis, jolloin se meni kustantajalle. Se meni lokakuun, itse asiassa ihan näihin aikoihin vuosi sitten se meni kustantajalle. Kyllähän siihen meni paljon aikaa, mutta sitä tehtiin kauhean hitaasti. Silloin kun mä olin työelämässä, niin mä en pitänyt mitään kiirettä ja mulla ei tarvinnut onneksi pitää mitään kiirettä. Se oli ihanaa, kun tämä homma sitten alkoi, niin Jyrki sanoi, että mitään aikaa ei ole. Ja se oli niin ihana kuulla, koska ei ollut paineita, ei tarvinnut miettiä sitä, että nyt pitää saada vuodessa jotain tai kahdessa tai jotain. Siis sitä sai hirveän vapaasti tehdä ja niin sitä tehtiin vapaasti. Siis siinä tuli pitkiä taukoja välillä eri syistä, eri ihmisistä riippuvista syistä. Mutta olihan se tietysti niin kuin sillä lailla mielessä kaiken aikaa, eihän sitä voi kieltää. Totta kai se oli niin kuin, varmaan aivot työsti sitä tai jotain. Tai sitten kun, jos ei ollut mitään aktiivista vaihetta menossa, niin mä oon semmoinen lauseitten ja asioiden pongaaja. Mä pongaan lehdistä erilaisia. Eli siis sä kävit myös paljon hänestä kirjoitettuja juttuja läpi? No siis, joo, mä kävin niitä lähinnä, mitkä Jyrki oli antanut käyttöön. Et mä en oikeastaan muuta materiaalia joutunut hakemaan. Et niissä oli ihan tarpeeksi. Siinä oli paljon lehtiä ja erityisen paljon niin kuin ulkomaisia arvosteluita eri maista. Siinä oli Italiaa ja Saksaa ja Ranskaa ja Espanjaa. Ja oliko sulle tämä tuttu, että hän oli tehnyt tämmöisen pitkän uran islamimusiikin, viihdemusiikin parissa ennen oopperaa? Itse asiassa ei siinä määrin tietenkään, joka sitten paljastui mulle pikkuhiljaa. Joo. Sillä kirjan lopussa kerrotaan tällainen statistiikkaa ja täällä kerrotaan kaikki ne suomalaiset iskelmälaulajat, kenen kanssa Jyrki Niskanen on keikkailu, kelle hän on sovittanut, kelle hän on säveltänyt. Täällä kerrotaan myös kaikki oopperatalot ja hänen roolinsa. Ja tämä on aika huikea. Mä sanoisin, että näitä kevyen muusikon ihmisiä on semmoinen 80-100, riippuen miten ne lasketaan. Ja tämä on semmoisikin vanhoja konkareita kuin Henry Thiel ja Tapio Rautavaara, kenen kanssa hän on esiintynyt. Eija Antio, haluatko kertoa tämän, mistä Jyrki Niskasen ura lähti liikkeelle? Se ei suinkaan lähtenyt Suomesta, vaan se lähti Englannista, pienestä kaupungista nimeltä Hastings, johon hän meni 15-vuotiaana kielikurssille. Musta tämä on hauska anekdootti. Mä muistan itseään sen. Haluatko itse kertoa kirjailijalle? No siis, se on siinä kirjassa aika hyvin kerrottu. Hän oli siis, hänellä ei ollut rahaa. Tai siis vanhemmat laittavat hänet kielikurssille, mutta niin, diili oli, että he lähettävät hänelle rahaa viikoittain. Joo, nimenomaan rahaa piti tulla, niin kirja itse. Ja hänen siskonsa oli tulossa sinne, muistaakseni noin kuukautta myöhemmin, ja sitten myös tuoda rahaa. Joo. Joka tapauksessa sitä rahaa ei sitten tullut, koska isä ei, nyt sattui sille päälle, että sitä ei lähetetä. Niin Jyrki sitten mietti, että koska siellä piti kuitenkin maksaa se asuminen ja pyykkääminen ja ruuat ja näin. Niin sitten hän keksi, että hitsi, että mähän osaan soittaa pianoa. Ja sitten hän käveli jonkun sellaisen pubin ohi ja ne käveli sitten sisäänkin. Ja sanoi sille isännälle, sille pubin pitäjälle, että voisiko teillä soittajalle paikkaa, että hän haluaisi tulla soittamaan tänne. Siellä oli siis piano ja siitä se lähti. Joo, ja sitten hän elätti sen kesän sillä pubissa soittamalla pianoa ja niin tuli ruokarahat ja asumisrahat ja pyykkärahat ja kaikki muutkin. Ja niillä rahoilla päästiin vielä takaisin Suomeen. Joo, musta oli aika koskettavaa. Mutta siis Jyrki Niskanen alkoi soittaa käymään pianotunneilla joskus 6-vuotiaana. Ja hänen innostusmusiikkiin lähti, BBC lähti tällainen pitkäaaltoina tällaista kuin Radio Luxemburg, jossa soitettiin sen ajan iskelmähittejä. Ja kun se sähissä rähissä lähetys, niin hän häntä vaivasi se, niin hän kuunteli pätkiä ja hän alkoi kirjoittamaan nuotteja ylös silloin nuorena poikana. Ja hän täydensi niitä puuttuvia osia. Että hän oli tämmöinen autodidaktiivi säveltäjä jo nuorena poikana. Ja koska hän oli kiinnostunut erilaisista äänistä, soinnuista, hän alkoi leikkimään soinnuilla. Ja soinnutteli erilaisia kappaleita. Hän otti melodian ja alkoi soinnuttamaan sitä. Ja ennen pitkään hän alkoi säveltämään, ja siis hyvin nuorena. Eli jos hän otti tämmöisen
esiintymisessä 15-vuotiaana ja se jatkui sitten Suomessa. Niin siinä meni siis semmoinen 7-8 vuotta ennen kuin hän pyrki sitten akatemiaan. Ja hän ei suinkaan pyrkinyt sivilisakatemiaan laulajaksi, vaan ilmeisesti parlikkiosastolle, mutta se oli kirkkomusiikin osasto ja piano pääaineena. Ja sitten kuuluisa legendaarinen laulunprofessori Liisa Linkomalmi sattui olemaan Raadissa, ja hän soitti sen pianokappaleensa, että no, täällä pitää myös laulaa, että ei vaan voi pianoa soittaa. Ja sitten ne tempasi jonkun kappaleen siitä, extempore, ja siltä istumalta Liisa Linkomalmi tuumasi, ei sinusta tehdä pianistia, vaan sinusta tehdä laulaja. Ja sitten alkoi ihmettelyä, että aha, ja koska hän oli aina ollut kiinnostunut äänistä, myös kun hän soinnutti, sävelsi, hän oli myös kiinnostunut tästä lauluäänestä, miten se muodostetaan. Ja koska ei ollut niin kuin, miten mä sanoisin, simppelimmästä materiaalista tehty ihminen, niin hän halusi etsiä totuutta siinä äänen muodostuksessa. Ja kaikki me tuolla sivilisakatemia käyty, me tiedetään, miten kirjavaa se opettajakunta on, jos olemme me oppilaatkin, niin hän kävi noin 10 lauluopettajaa läpi siinä sitten. Ja tuli siihen tulokseen, että oikein kukaan ei pysty sitä tekemään. Hän mainitsi sieltä Kerttu Metsälä Ignatiuksen ja Jorma Elorinteen, jolla oli joku taju äänen muodostuksesta. Ja nuorena, reippaana, rohkeana miehenä, silloin kun Matti Tuloisella valittiin professoriksi, ja hän oli myöskään nyt kokeilemassa laulunopetusta Matti Tuloisella, niin Jyrki Niskanen totesi sitten ihan niin kuin julkisesti, oliko Helsingin Sanomat, kun kirjoitettiin, että tämä lauluprofessorin valinta on väärä, koska hänellä ei ole mitään käsitystä laulun tekniikasta eikä äänen muodostuksesta. Hän oli siis poikkeuksen rohkea nuori mies, sanotaan tuossa. Yes. Jatketaan. Kun mä luin tätä kirjaa, niin tästä tulee kyllä aika vahvasti semmoinen käsitys, että tämä ihminen on vahvasti, tämä kirjoittaja on vahvasti klassimusiikin maailmassa kiinni. Ja laulumusiikin maailmassa tämä terminologia on tosi täsmällistä ja oikeaa, tarkkaa. Oletko itse siis harrastanut laulua tai laulatko, tai oletko klassisen musiikin suurkuluttaja? No siis mä oon kuluttaja kyllä jo, mutta klassisessa musiikissa mä oon ihan novisi, ihan kerta kaikkiaan. Siis mä laulan kyllä kuorossa, mutta siitä ei voi tässä yhteydessä puhua. Siis jos ne termit on oikein, niin se johtuu siitä, että Jyrki ensinnäkin puhuu hirveän semmoista niin kuin täsmällistä, ymmärrettävää kieltä. Et mulla oli niin kuin helppo napata ne ylös. Mm-hmm. Ja jos sen osannut, niin mä siis tsekkautin ne. Mm-hmm. Siis siellä on paljon tietysti tarkistettuja kohtia. Joo. Tämä on hyvin ammattimaista. Sen lisäksi tämä on hyvin ammattimaista, tämä on hyvin helppo ja jouhoja lukuista. Mä olen maailman hitain lukija, mutta minä luin tämän tiukasti painetun pieniprenttisen 240 jotain sivua niin vajaassa 2 päivässä. Tämä oli hyvin mukaansa tempaavasti kirjoitettu ja ymmärrettävästi kirjoitettu. Koska Raija Oranenkin luki tuolla, vai oliko se Heikki luki ja Raija Oranen kirjasta pieniä paloja, niin ehkä mäkin uskallan lukea paloja, koska tietenkin tarkoitus on, että mahdollisimman moni hankkii tämän kirjan itselleen. Mutta se, minkä mä tässä aloitin, että kuka rehellisesti muistaa tämmöisen termin kuin kohutenori Jyrki Niskanen, käsi pystyy on nyt. No niin, näin mä väitin, kun mä puhuin puhelimessa Jyrki Niskasen kanssa sekä Eija Antonion kanssa, että me ei voida sitä niin kuin sivuttaa, koska suurelle osalle, kuinka monelle teille hän yhtäkkiä vaan hävisi kohun jälkeen? Joo. Ja ihan rehellisesti tämä sama kuva oli itselleni myös. Siinä oli tällä, että hän oli perustanut muusikkoystäviensä kanssa osakeyhtiöpohjaisen yrityksen, jolla oli tehty tietynlainen verosuunnitelma. Hän oli kysynyt sitä etukäteen verottajalta, miten tämä veroteknisesti hoidetaan, koska oli ihmisiä, jotka esitivät Suomessa sekä ulkomailla. Asuttiin välillä ulkomailla, asuttiin välillä Suomessa. Ja niistä lähtiin pyörittämään. Loppujen lopuksi verottaja alkoi niin kuin vuosien jälkeen perimään maksamattomia veroja takaisin, ja se verotaakka oli siis ylivoimainen, puhuttiin yli 1 000 000 euron suurista summista. Ja se ajoi tietenkin tämän yrityksen konkurssiin ja verovelkoihin, eli valtava tämmöinen taloudellinen ahdinko. Mutta samaan aikaan, tämä oli aikaa, jolloin hän teki tätä uraa niin kuin kaikilla, rautaa tauttiin niin kuin täysillä. Siihen tuli uskomattomia ihmisiä. Mä muuten luen tämmöistä
näitä kapellimestareita, kenen kanssa hän on tehnyt, mitä minä en tiennyt, koska mä oon nähnyt hänen laulavan Savonlinnan oopperajuhlilla useammassakin produktiossa, mutta oliko se Jyrki, että sä teit 2 vai 3 roolia vaan kansallisoopperassa? Joo, että siksi oli tämmöinen ihmeellinen lintu suomalaisessa oopperamaailmassa, että hän teki, käytännössä lauloi vaan ne roolit, mitä hän lauloi, niin Savonlinnan oopperajuhlilla, ei kansallisoopperassa. Mutta täällä on tämmöisiä kapellimestarin nimiä, joiden kanssa hän teki koko ajan vakisti töitä. Ricardo Kaili, Valeri Gergiev, Nicolas Hanukurt, Lorin Maazel, Zubin Mehta, Giuseppe Sinopoli, Christian Thielemann. Tässä on tämmöisiä isoja nimiä, on paljon muitakin, mutta siis maailman merkittävimpien kapellimestarin kanssa töitä. Ja sitten se oli tavallaan, hänestä ei ollut, puhutaan tämmöistä termiä kuin Wagner-tenori, Wagner-laulaja. Mä oon sitä mieltä, se on enemmän tämmöinen median ja meidän yleisön tekemä termi, koska ei heillä ole mitään olemassa mitään Wagner-laulajia, eikä ole mitään Verdi-laulajia. Ihmiset ovat erilaisia äänityyppejä, fakkeja, on kevyempiä, raskaampia äänityyppejä. Ja Jyrki Niskasen äänihan on erikoinen. Hänhän ei ole niin sanottu puhdas heldentenori. Hän on italian sanottu spintotenori, eli tämmöinen jugendlich-dramaattinen, eli lyyris-dramaattinen ääni, jolla on paljon iskuvoimaa, mutta äänessä on myös lyyrisyyttä. Siitä huolimatta hän alkoi tekemään tämmöisiä valtavia megaroolia, kuten esimerkiksi Tristania, jota pidetään nyt ehkä niin Wagnerin tenorirooleista kaikkien hurjimpana. Hän lauloi niitä paljon. Ja samaan aikaan, kun hän harjoitteli tiettyjä produkteja jossain suuressa oopperatalossa, hänet tarjottiin seuraavaan taloon uutta roolia. Eli hän samanaikaisesti harjoitteli 2 roolia, suurta roolia, kun hän teki 3. Ja mä luen tämän sitten täältä kirjasta, koska Heikki Valsta luki äsken Raija Orasen kirjasta, niin mä luen tämän, mitä tapahtui joulukuussa 1999. Hän oli tekemässä Tristan ja Isoldea Münchenissä, kun puhelin soi. Ja pyydettiin, voisikohan tulla paikkaamaan, oliko se nyt Firenzeen. Joo. No Niskasella sattui tänä päivänä olemaan vapaapäivä. Hän ajatteli, no mennään pelastamaan esitys. Ja niinpä hän meni. No esitykset jatkui siellä Münchenissä, kunnes hän siirtyi sitten sieltä laulamaan Sevillaan ja elätään joulukuuta 1999. Ja mä nyt luen tämän ihan, miten hän on omin sanoin tämän tässä kertonut. Ja tämän kappaleen nimi on Sevillan valkoiset kyyhkyset. Hän oli tuntenut pitkään, että nyt olotila on semmoinen, että tämä hipoo lopullista hyytymistä, uupumista, ja välillä olo oli sietämätön. Mutta hänelle itselleen ei tullut mieleenkään, että tässä olisi oikeasti joku isompi hätä. Hän ajatteli, koska tämä elämä nyt ruokkii tätä laulajaa näin suurikätisesti, että tulee hienompia ja suurempia roolia toinen toistensa jälkeen, ja palkkiot ovat suuria, että hän ei vaan kestä tätä suurta onnentunnetta. Ja hän ajatteli, että se johtuu hänen suuresta herkkyydestään. Hän on yliherkkä ihminen, niin kuin moni artisti on. Sekin kerrotaan kirjassa. Mutta koska tämä kynttilä oli palannut 2 päästä, oli nämä taloudelliset verovelat Suomessa ja samaan aikaan tämä hektinen ura, niin se oli vaan loppujen lopuksi liikaa. Joulukuun 16. päivä 1999 kesken esityksen sitten veto loppuu. Sairauteni puhkesi konkreettisesti. Hän oli laulamassa siis Lohengrinia, ja siinä loppukohtauksessa hänen pitäisi pistää miekalla Telramundia olkapäähän, niin hän tökkäsinkin sitä suoraan Telramundin vatsaan. No onneksi se miekka ei ollut terävä, niin baritoni ei kuollut siihen paikkaan. Mutta hän jatkoikin esiintymistä niin, että hän ei enää laulunut, hän vain kuiski. Ja kaikki tietenkin siinä teatterissa tajusi, että nyt tämä tyyppi ei ole enää ihan nyt kunnossa, niin sekä kollegalaulajat että yleisö. Ja yksi hänen hyvä ystävänsä Sveitsistä oli katsomassa esitystä ja kysyi sitten Jyrkiltä, että no mitä sä olit mieltä esityksestä? No loistavasti meni. Ja sitten jatkettiin matkaa kotiin päin.
Ja hän sanoi, että ei kun Jyrki, nyt lähdetään sairaalaan. Ja sitten kaveri vei Jyrkin sairaalaan ja Jyrki jäi sairaalaan pariksi viikkoon. Ja sieltä Jyrki tuli sitten pari viikon päästä Suomeen, Lapinlahteen ja tehtiin diagnoosi maanisdepressiivisyydestä eli bipolaarisesta mielihäiriöstä. Hän oli silloin 43-vuotias ja sitten alettiin kokeilemaan lääkitystä. Ja tämä nyt on, puhuttiin Jyrkin kanssa puhelimessa ja Antinojan kanssa, että itse satun tunnemaan monta artistia, kellä on tämä sama. Vaan se oli muun muassa Sibeliuksella ja Valtarilla ja ties miten monella muulla, mutta siihen on olemassa lääkitys. Mutta tiedän myös, että veljeni, joka on psykiatrihan, on kertonut, että bipolaariseen niin kuin muutenkaan mielialasairauksiin ei ole mitään täsmälääkkeitä, vaan kokeillaan erillisiä lääkkeitä. Niin kun oikea lääke löytyy, sinne voi olla pitkäkin aika. Jyrki lähti sitten toipumaan Italiaan, Sisiliaan, oli siellä useamman vuoden. Ja laulu ei päättynyt kokonaan siihen. Hän lauloi vielä koko tetralogian 3 vuoden aikana. Mutta se valtava vauhti, jossa hän oli, siihen hän ei enää halunnut, ei missä nimessä halunnut enää. Että se oli, hän oli siis todella, tämä mies oli lopussa useamman vuoden. Enempää mä en lue, koska tässä on kerrottu paljon tarkemmin tässä kirjassa. Mä jatkan Eija sun haastattelua tässä. Että sen lisäksi, että olet kertonut tässä kirjassa Jyrki Niskasen elämän ihan alusta tähän päivään, niin jos sun pitäisi pähkinänkuoressa kertoa, mikä on tämän kirjan ydinsisältö, mitä haluat tällä kirjalla kertoa, mikä on tämän kirjan sanoma, niin miten laitaisit silleen lyhyesti tämän? Se on aika vaikea sanoa, mutta yrittää voi. Silloin kun mä aloin tehdä sitä, niin lähtökohta oli tietenkin se, että siitä huikeasta urasta ja pääasiassa siitä ulkomaisesta urasta. Et siis ylös ne jutut, mistä itse asiassa Suomessa ei kauheasti ollut esillä mitään tietoa. Ei tullakaan. Okei, no sitten mitä syvemmälle siihen tarinaan perehtyi ja kuunteli niitä juttuja ja pääsi niin kuin sisään siihen, millaista se operalaulajan työ on, ikään kuin, niin kuin sisältäpäin niin kuin pääsi näkemään sitä, vaikka en nyt ollutkaan tietenkään siellä läsnä, niin pikkuhiljaa avautui se, kuin valtavan rankkaa hommaa se on. Siis se on äärimmäisen rankka ammatti. Hmm. Ja siinä nämä laulajat laittaa siis hirvittävän paljon peliin, niin kuin esimerkiksi no, perheensä mahdollisesti, perhesuhteet, ystävyyssuhteet, ei pääse ystävystymään ihmisten kanssa, koska sä oot aina menossa jonnekin ja sitten ne, joiden kanssa sä olisit voinut ystävystyä, ne on jossain muualla. Eli tämä oli se, niinku se seuraava askel. Eli haluaisit niinku ikään kuin kertoa, miten hurja laulajan ammatti on. No sitä, joo. No. Mutta sitten, koska tämä tarinahan jatkuu sitten siihen burnouttiin, niin mun mielestä se ei todellakaan ollut päätepiste sille jutulle. Vaan mikä se oli, onnellista. Niin, se on mun mielestä niin se asia, joka ehdottomasti pitäisi niin kuin hoksata, että siitä Jyrki on selviytynyt. Ja se on, tämä koko tarina on mun mielestä niin selviytymistarina. Siis totta kai hänen elämänsä on erilaista, eihän sitä voi kieltää. Mutta niinä kertoina, siis todella kymmeninä kertoina, kun mä oon häntä haastatellut ja jutellut ja kirjoittanut ja käyty läpi, niin mulle ei ole tullut sellaista mieleen, että hän olisi jotenkin kauhean katkera. Ei. Vaan se, hän on ottanut niin kuin sen elämän sellaisena kuin se sitten oli. Ja se, että on niin yleistä sanoa, että elää hetkessä ja tyytyä siihen, niin hänen kohdallansa se ei oikeasti ole mun kokemukseni mukaan mikään pelkkä fraasi. Hän oikeasti osaa elää siinä hetkessä. Hän elää sitä, mikä hänellä on. Ja mun mielestä niin se on, niin kuin, sit kun sitä tarpeeksi pitkään niin kuin mietti, niin mun mielestä niin se on aika hyvä viesti lukijoille ja muille ihmisille kans, jotka käy siis kaiken näköisiä kriisejä ja vaikeuksia. Eli niin sanottu, eli sä haluaisit kertoa, että tämä on niin kuin relevantti selviytymistarina kenestä tahansa tai kenelle vaan. Joo, joo. Ja siis mä muistan, mä oon laittanut ylös, kun Jyrki
silloin ihan alkuvaiheessa, tai siinä niin kuin niitä alkuvuosina voi sanoa, niin kuin se oli tavallaan alkuvaihetta, niin mä kysyin, ja tietysti juteltiin aina ihan hirveän paljon kaiken näköistä, niin hänelle mä oon tämmöisenkin lauseen kirjoittanut ylös, että valtava syöksy ei voi olla tämän tarinan loppu, vaan sen täytyy olla opetus. Hän on ottanut tämän jollain tavalla niin kuin sellaisena niin kuin, no, opetuksena, jota niin kuin voi, niin kuin muutkin ihmiset vois vähän niin kuin ehkä soveltaa. Kun mä luen tämän kirjan alkua, niin mulle tästä nousee myös sellainen, että ootko halunnut tällä kirjalla kertoa, että se tausta, mistä kukin meistä tulee, eli meidän lapsuus ja meidän vanhemmat ja meidän vanhempien vastuu siitä, millaiseksi me tullaan, niin sä oot myös halunnut kertoa, että ihmisen tausta, sillä on valtava merkitys siihen, minkälaisia meistä tulee. Se tuli ihan väistämättä mieleen, siis kun olin jo siis aika paljon nyt sitten tutustunut hänen elämäänsä ja myös taustansa tietysti, niin mä todella paljon mietin sitä, että miten paljon taustalla on merkitystä ja sitä, että mikä saa ihmisen, vaikka olisi niin kuin kokenut kovia tai olisi ollut karu lapsuus tai jotain ikävää siellä, niin mikä saa ihmisen painamaan niin kuin täysillä eteenpäin ja niin kuin, pyrkimään kohti jotain vielä parempaa, vaikka olisi esimerkiksi koko ajan saanut kuulla olevansa huono. Mä paljastan nyt sen verran tässä, mitä hän ei sano. Hän ilmeisesti ei antinut yrittää sanoa, että olet koko ajan huono. Niin sä sanoit mulle puhelimessa näin, että hänellä on sellainen tunne, sulla on sellainen tunne, että kaikki mitä Jyrki teki, hän teki saadakseen hyväksyntää isältään. Allekirjoitatko sä tämän mun analyysin? No, en tiedä, onko mulla kompetenssia sitä allekirjoittaa, mutta tiedän, että joku on näin sanonut. Yksi sun haastelemista ihmistä tähän kirjaan. Kyllä, joo. Tai ehkä parikin. Tuolla meillä on yksi ihminen, joka voisi reellisesti vastata, mutta tämä kuninkaallisesti vilkuttaa meille sieltä. Lukekaa tämä kirjasta. Siinä ihan kirjan alussa on tämmöinen, sä oot ottanut siihen runon. Haluatko lukea tämän runon täältä? Tämä on ainakin se runon lopun. Joo, siis ihan ensimmäisessä sivulla. Tämä on mun mielestäni niin hirveän vaikuttava. Ja mun mielestäni tämä on mukana tässä sen takia, että ehkä jossain puolivälissä tätä koko hommaa, törmäsin tämmöiseen Tagoren runoon ja luin sen, niin mä olin löytävinäni tästä sen hetkisen sen Jyrkin niin kuin elämän asenteen. Siis se sellainen, niin kuin äsken sanoin sitä, että elää hetkessä eikä katkeroidu ja oikeasti elää niin kuin eteenpäin katsoen. Niin mun mielestäni tässä runossa niin on niin kertakaikkisen samaa. Lue se vaan meille ääni. No lueks mä tämän kokonaan? Mä sanoisin, että se on sen verran pitkä, että lue se runon loppuun. No mä luen tämän, nimittäin tässä on tämä suunnilleen puolivälistä, vähän alle puolen välin alkaa tämä niin kuin tämä paras kohta, joka on se, mitä mä niin kuin tässä tarkoitan. Älä istu vain hiljaa paikoillasi, menneen elämäsi kyynelten ja hymyjen helmiä laskemassa. Älä jää poimimaan eilisen kukkien pudonneita terälehtiä. Äläkä tavoittele sellaista, mitä ei voikaan tavoittaa, vaikka tahtoisitkin kaiken ymmärtää. Jätä rauhaan elämäsi tyhjät kuilut, jotta musiikki voisi nousta niiden syvyyksistä. Joo. Sataprosenttia allekirjoitan tämän luettuneiden kirjan. Tässä olisi nyt niin kuin, miten mä sanoisin, tämä ihminen, joka tuossa nyt kirjahyllyn takana seiskelee ja äsken tässä lauloi, niin hänen tarinassa on niin kuin useamman ihmisen tarina, kun siinä on tapahtunut niin paljon asioita. Ja se on tavallaan niin kuin normaali ihmiselle oikeastaan mahdoton yhtälö, niin kuin tuossa kerroinkin tästä hurjasta 10 vuoden rupeamasta.
milloin hän teki tätä kansallista uraa, josta me suuri osa suomalaisista ei tiedetty mitään, en minäkään. Koska totta kai me suomalaiset katsotaan tätä elämää täältä meiltä käsin. Ja usein kun ihmiset lähtevät sitten esiintymään, niin sitten he esiintyvät siellä jossakin. Mutta tässä oli myös sillä tavalla, että kun hän sai semmoisen kohutenorin maineen ja hän tuli koelaulamaan esimerkiksi oopperajuhlille, niin sitten ei jostain syystä haluttu ottaa. Että ihminen voi saada, niin kuin tuossa Jorma Elorinne sanoi, kun häntä on myös haasteltu, että silloin kun Jyrki oli nuoria akatemiassa, hänet leimattiin jo semmoisesti tieteenlaiseksi mahdottomaksi tyypiksi, joka keikkaili kevyen musiikkiin ihmisten kanssa, sovitti heille biisejä, teki heille biisejä, otti itse välillä haitarin mukaansa, esiintyi ravintoloissa ja sitten samaan aikaan hän meni laulamaan oopperaroolia. Sitä ei katsottu silloin hyvällä. Nykyään aika paljon paremmin, koko ajan paremmin ja paremmin onneksi, mutta tuolloin sitä katsottiin, että tämä ei ole niin sanotusti korrektia. Näin ei kuulu klassisen laulajan käyttäytyä. Mutta sepä ei paljon Jyrki Niskasta haitannut, että hän, sitten kun jos kansallisooppera ja Savon oopperajuhlat eivät hänelle sitten antaneet enempää kiinnityksiä, Jyrki Niskanen löyti yritysmaailmasta sitten keikkansa ja sai niistä ihan, miten mä sanoisin, oman tasoisen laulajan palkkiot, että hän ei niin kuin nälkää nähnyt. Että se oli niin kuin myös sellainen kekseliäisyys. Jyrki Niskanen on luonut tässä lopussa vielä esittää kappaleen, ja minusta se on hyvä valinta, koska että hänestä tuli tämmöisen seriöisen Wagnerin esittäjä, niin hän esitti paljon kevyttä, ja tietenkin kevyen, tämmöiseen klassisen kevyeseen repertuariin kuuluu napolaiset laulut, ja se tulee olemaan tässä tapauksessa Ernst de Curtisin Non discordardi me, ettehän minua unhoita. Ja musta se on myös hieno, siinä on myös tämmöinen piilosanoma, että hän on edelleen äänessään ja hän tekee töitä täysillä. Jyrki Niskanen, sovitti, että saat paljon puhua, mutta voiko sinua lyhyesti haastella ennen kuin laulat? No, tule tänne mikrofonin ääreen. Jaassakin vielä, mutta annetaan Jyrkille vähän aikaa. Silläkin toinen mikki. Annaanko sinulle tuolit? Haluatko seistä? Mä voin ihan miten, mikä on parempi. No kaikki käy. Kerro nytten, kun olet ikään kuin palannut ruotuun, mitä sinä teet nykyisin? Mä teen, mulla on kaksi kuoroa, just uusi kuoro, Aikamiehet tuli mun repertuaariin. Ja sitten mä Veikkolassa on nyt 10 vuotta pitänyt Veikkola Vihdelaulajat nimistä kuoroa. Sen lisäksi mulla on lauluoppilaita, mä teen sovituksia kuorolle, sävellän ja sitten teen yritysmaailmalle keikkoja, esiintymisiä erinäisen määrän. Et siinäpä sitä on ihan mukavasti. No, kun mä sanoin tässä alussa, että kun kirjanimi on Jyrki Niskanen, tenori, ja sitten mä sanoin, että mä haluaisin lisätä siihen, että muusikko, sovittaja, säveltäjä, pianisti. Jos sun nyt pitäisi määritellä, mikä sinä olet, niin miten sinä määrittelet itsesi? Jotkut on kutsunut mua kohutenoriksi. Mä sanoin, että jos täytyy sitä käyttää sitä termiä, niin muutetaan pikkusen. Kohuttu tenori voisi olla paremmin. Hyvä. Sitten tämmöinen ihan pari tämmöistä anekdootti, joka mua vaivasi tuota kirjaa lukiessa. Mä en saanut vastausta, enkä saanut kirjailijalta vastausta. Sä aloit tekemään kapakoissa, ravintoloissa töitä jo 15-vuotiaana. Ja kaiken maailman eri ravintoloissa ja eri juhlissa, eri yritysjuhlissa. Mutta sä et elämäsi aikana koskaan käyttänyt alkoholia. Miksi? Koska se ei ole hyväksi. Riittyykö tämä ehkä vanhempien uskonnolliseen taustaan, oliko tällaista, vai oletko sinä joskus ikään kuin käyttänyt liikaa, vai miksi tämmöinen se ei ole hyväksi? No, lähipiiri on käyttänyt liikaa ja siitä on tullut, ja varsinkin kun laivamuusikkon aikoina nuorempana esiinnyin, niin siellä meille tarjottiin niin paljon sitä, ja kollegat otti ja sen näki, mitä siitä sitten seurasi. Mä otin vaan järjen käteen. Okei. No kun sanot järjen käteen, niin mun pakko nyt, koska aika rehellisesti kerrot elämääsi tuossa kirjassa, kirjallisi kautta, niin mulla on semmoinen jäänyt silloin, kun mä olin nuorena poikana Savonlinnan oopperajuhlien lehdistä ja PR-toimistossa töissä, ja sitten ilmeisesti aika paljon silloin aikoinaan kateutta herättänyt tämä punainen urheilumersu suurella moottorilla. Jyrki Niskanen tulla päräytti siihen oopperatoimiston eteen,
jätti ovet auki ja musiikit soimaan. Ja se oli, sä et itse pysty muistamaan, tarvitsen tähän iltaan 4 lippua. Ja sä sait ne liput, kun Mersu rajautti menemään kohti linnaa. Että suoraa toimintaa ihan selkeästi. Kyllä. Aika vauhdikas tenori oli tämä Niskanen silloin, kun mä oon hänet nuorena miehenä tavannut. No sitten tuossa on semmoinen anekdootti myös tässä kirjassa, että oli joku opera-esitys, jossa laulat samaan aikaan samassa esityksessä Matti Salmisen kanssa. Siinä taisi olla muuten Placido Domingokin siinä illassa illallisella. Ja te lähdette kävelemään sitten operan jälkeen jonnekin syömään. Ja en muista, ketkä nyt oli ne kaperimestarit, oliko se Zubin Mehta vai siinä oppali vai kuka se oli. Niin sanoi Matille, ja Matti, sinä et sano yhtään mitään. Mutta mistä johtuu, että Matti Salminen, tämä suuri meidän kuningasbassomme, halusi ikään kuin mollata sinua? Mistä tämä tulee? Sitä ei kerrota kirjassa. Sitä on vaikea sanoa, se tapahtui niin spontaanisti, että mä ehkä sain paremmat aplodit kuin Matti, luultavasti siitä se johtuu. Tällainen välinputoajan baritoni, joka on niin sanottu normaali ääni, sitten on tämmöiset mieset friikkiäänet kuin tenorit ja nämä matalat bassot, niin hehän ovat oikeasti kilpailijoita keskenään, vaikka totta kai tenorit kilpailevat, mutta bassot ja tenorit kilpailevat myös niistä aplodeista. Jyrki Niskanen, haluatko sanoa tähän jotain, mitä me ei ole tuotu tässä esille? En, mutta haluan toistaa sen, että on ollut erittäin miellyttävää saada tulla esiintymään teille. Hyvä. Kiitos. Ja sitten esikoiskirjailija Eija Antinoja, onko sulle jotain, minkä sä haluaisit sanoa, mitä mä en ole tainnut kysyä? Ei nyt just tule mieleen. No annetaanko siinä tapauksessa musiikin puhua puolestaan, eli nyt mun pitää luntata, anteeksi. Pianisti pitää esitellä aina. Eli Esa Ylivaara. Ei, Martin Malmgren. Anteeksi, Martin Malmgren. Mutta nyt mä muistankin, miksi mä pitäisi sanoa Esa Ylivaara. Koska Jyrki Niskanen, nyt sekoo. Minäkin sekoonnut. Jyrki Niskasesta tuli 2018 Wagner-levy. Se on ilmeisesti myynnissä. Ja tänä vuonna, koska hän viettää 50-vuotista taiteilijajuhlaansa, niin häneltä tulee Lied-levy, ja se onkin ihan puhtaasti saksalaista Liedia, Brahmsia, Schumannia, Schubertia ja Beethovenia, ja siinä on pianistina Esa Ylivaara. Mutta nyt estradille tulee Martin Malmgren ja tenori Jyrki Niskanen, ja Ernesto de Curtis, non discordare me, ettehän minua unhoita.
Kiitos. Kiitos Jyrki Niskanen. Kylläpä täällä oli mun korviin hieno akustiikka myös. Siis sun pitää tulla tänne uudelleenkin esiintymään. Ja kiitos Eija. Kiitos Vesa. Kiitos Raija. Ja Heikki. Ja nyt molemmat kirjailijat signeeraavat teoksiaan. Tuolla on pöytä sitä varten. Voi olla, että tuolit on tuotu sieltä tänne, mutta niitä voidaan viedä. Ja todellakin 25 euroa molemmat kirjat, niiden molempien hinta on. Ja tehkää ostoksia ja pyytäkää signeerauksia. Kiinnostavia kirjoja ehdottomasti molemmat. Ja niin, ja täällä on myöskin tosiaan hyvä muistutus myös näitä Jyrkin levyjä. Ja kiitos kaikille teille, RSO:n ystävät. Muuten yksi asia jäi sanomatta, Eija on meidän RSO:n ystävien jäsen. Kiitos. Kiitos.